Oikein ihanaa ystävänpäivää. Tänä vuonna olisi luvassa samanlainen spessu kuin 2018, eli poikaystävä vastaa teidän kysymyksiin. Mie en ole siis lukenut noita Jussin vastauksia, joten mulla vähän jännittää. Mutta Jussi siis vastasi teidän lähettämiin kysymyksiin. Jos et ole katsonut sitä edellisvuoden ykkösossaa, me laitan linkin tuohon. Suosittelen katsomaan sen, koska mie en nyt tähän videolle ottanut samoja kysymyksiä kuin silloin. Ja silloin kysyttiin semmoisia perusjuttuja meidän suhteesta. Niin jos et ole vielä katsonut sitä, niin suosittelen. Mutta pikakertauksena me ollaan oltu yhdessä noin 5,5 vuotta. Jussi on tänä vuonna 30-vuotias, eli minua 3 vuotta vanhempi. Ja joo, mennään kysymyksiin. Oikeesti tää on niin outoa, miksi tää jännittää? Okei. Tää eka on varmaan semmonen, mikä monia kiinnostaakin, koska mie en oo tästä hirveästi puhunut. Eli mitä opiskelet tai teet työksesi? DI:ksi opiskellut ja teen tällä hetkellä ihan jotain muuta kuin mihin oon kouluttautunut. Eli diplomi-insinööri Oulun yliopistosta, mutta ei tee tällä hetkellä suoraan niitä diplomi-insinöörin töitä. Aina ei tarvitse työllistyä just siihen, mihin oot valmistunut, jos se ei tunnu sulle oikealta valinnalta. Mikä on yllättävää sitassa? Tarkoitetaankohan tässä, että mikä on yllättänyt mut sitassa vai että mikä voisi yllättää just sut? Varmaankin se, miten temperamenttinen sita on silloin, jos se hermostuu tai suuttuu. Tai no, ehkä tämä on samalla semmonen asia, mikä myös mut silloin joskus yllätti. Jos joku on kohdellut sitaa tai jotakin sen ystävää väärin, niin silloin on peto irti. Mä oon enemmän semmonen, joka välttää turhaa riitaa, eikä huomauta jollekin toiselle niin herkästi, vaikka vähän ärsyttäisikin. Sitaa kyllä huomauttaa ja sanoo, jos joku on tehnyt pöljästi tai ei ole kohdellut jotakin hyvin. Yllättävää on mun mielestä myös sitan määrätietoisuus. Tai kun aluksi tutustuin sitaan, niin ensivaikutelmat oli enemmänkin sellaiset, että sita on huoleton tyyppi, joka ei oikein vielä tiedä, mitä elämässä tapahtuu ja mitä se edes haluaa siinä tapahtuman. Tää oli totta, mä olin aika hukassa elämän kanssa. Monella tapaa, mutta eniten ehkä niinku työn kannalta. Koulut vähän junnaili ja tulevasta ammatista puhuminen ahisti, ja siitä aiheesta olevat keskustelut jäi melko lyhyiksi. Ainut, missä vähän sitä määrätietoisuutta näkyi, oli blokkaaminen ja siihen liittyvät asiat. Myöhemmin blokkaamisen ja varsinkin blokkaamisen kautta sitan määrätietoinen asenne tässä työssä on ollut kyllä yllättävää. Vaatii paljon itsekuria, määrätietoisuutta ja motivaatiota vaatia itseltä joka päivä tehdä töitä niin paljon kuin sitä tekee. Vitsi, kun me on niin itkupilli. Vaatia itseltä joka päivä tehdä töitä niin paljon kuin sitä tekee ilman, että kukaan käskee sua tekemään. Totta kai palkka ja elämisen kustannuksetkin vaikuttaa tähän, mutta ei sitä olisi pystynyt blokkaamisesta tekemään itselle ammattia ilman sitä määrätietoisuutta, mitä sillä on. Yleensä ihmisillä kaatuu unelmat jo siihen uskalluksen puutteeseen, niin ettei niitä unelmia ja toiveita uskalleta lähteä edes yrittämään. Olipa jännä, tai siis kyllä nyt tavallaan niin kuin tiedän, että Jussi ajattelee noin, mutta sitten se on niin eri asia lukea se tälleen. Joo. Millä tavoin osaat piristää sitaa? No, kaikilla hölmöillä jutuilla, mitä mulla kyllä riittää. Välillä ei uskois, että sitä on kohta 30, kun kuuntelee ittiä ja omia juttuja. Mutta se on kiva, kun ne jotakin naurattaa ja jopa piristää. Totta kai piristän myös kuuntelemalla, tukemalla, läheisyydellä ja joskus pienillä yllätyksillä, suluissa. Just sain kylläkin kuulla, että niitä on nyt näkynyt liian harvoin. Joo, mä annoin Jussille eilen noottia, että hän ei ole yllättänyt mua pitkään aikaan, niin mie en nyt tarkoita mitään, että pitäisi ostaa jotakin koruja tai kukkia tai tämmöisiä, vaan mulle riittää piristykseksi esimerkiksi se, että kirjoittaa vaikka jonkun lapun mulle ja piilottaa johonkin. Ja mie huomaan, että se on varmaan periytynyt mun vanhemmilta, että mun isä ja äiti on molemmat aina tehnyt mulle semmoisia söpöjä pikku yllätyksiä, niin mie koen sen semmosena jotenkin rakkauden osoituksena. Niin sitten mie en kestä tänä aamuna, kun mie heräsin, tai mie itse asiassa heräsin, kun Jussi lähti töihin, mutta mie nousin sitten vasta ylös, niin sitten täällä keittiön pöydällä mua odotti pieni lappu. Eli parisuhteessa tämäkin minun hieno neuvoni, että muistakaa oikeasti sanoa suoraan, mitä te haluatte. Koska minä olin ennen kanssa semmonen, että minä vaan ootin, että mulle tehdään asioita, mutta minä en kunnolla suoraan pyytänyt niitä, varsinkaan rakentavalla tavalla, että minä enemmän syyllistin, että miksi et sä ikinä tee näin, miksi et sä tee näin. Vaan oikeasti niin kuin ennen jo sitä vaihetta, kun sulla vituttaa niin paljon, että sä haluat syyllistää, niin jo ennen sitä sano sun toiveet. Niin kuin minä sanoin eilen, että olisi kiva, että yllättäisit mut vähän useammin, niin sitten minä heti sain pienen lapun. Mistä asiasta oot ylpeä sitassa? Tämä oikeastaan tuli
tuli siinä, mikä Sitassa on ollut yllättävää. Just siitä on ylpeä, miten Sita on itse pystynyt tekemään vloggaamisesta ja somesta ammatin, mikä oli silloin 2016 Sitan toiveenakin. Täytyy sanoa ihan rehellisesti, että minä en ainakaan olisi pystynyt, kun on nähnyt, mitä kaikkea se on vaatinut. Mistä asioista riitelette? Me aika harvoin ihan oikeasti riidellään. Kinastellaan kyllä aika useinkin semmosia pieniä kinoja. Siivouksesta, tavaroiden järjestelystä, mitä katsotaan telkkarista, sängynpetauksesta, onko huomioinut toista tarpeeksi vai ei. Ihan siis perusarkisista asioista, mistä varmaan jokainen vähänkään pidemmässä parisuhteessa oleva kinastelee. Ja jos ei oo mitään kinoja, niin sitten on jotakin vialla. No joo, on se mustakin vähän silleen, että jos ei oikeasti ikinä ole mitään erimielisyyksiä mistään asiasta, musta silloin jotenkin jotakin on hämärästi. Joko sitten ollaan niin etäisiä, että ei jakseta puhua, tai sitten ei oikeasti tunne vielä toista niin hyvin. Tai en tiedä. Ei ne oikeatkaan riidan aiheet mitään supervakavia ole ollut, ainakaan kun näin jälkikäteen ajattelee. Yksi pahimmista riidoista on tullut varmaan lautapeliä pelatessa, kun mä otin vissiin sen vähän vakavemmin, mitä lautapelit kuuluu normaalisti ottaa. Siis joo, mulla meni hermot, kun Jussi oli niin aggressiivinen. Me pelattiin lautapeliä. Sitten mä aloin vähän silleen kettuilemaan silleen, että hei, ihan oikeesti, että ei tarvi ottaa niin tosissaan. Ja Jussilla meni hermot ja mulla meni hermot. Ja siis se oli ihan, se oli tosi iso riita. Ja lautapelistä. Aikaisemmin riideltiin vähän siitä, että milloin sitä muutettaisiin yhteen tai jostain typeristä asioista baarissa. Esim. Siitä, jos toinen ei osannut antaa tarpeeksi huomiota. Joo, minä muistan, että minä olin just vähän semmoinen hoppuhousu. Minä olisin äkkiä halunnut alkaa seurustelemaan ja muuttaa yhteen. Ja sitten Jussi on taas vähän semmoinen hitaammin lämpenevä. Minä muistan, että sillä alkoi välillä vähän ahistaa, kun minä olin koko ajan silleen, koska muutetaan yhteen. Ja sitten taas minä loukkaannut, että eikö sinä tykkää musta, kun sinä et halua vielä muuttaa yhteen. Ja bla bla bla. Mut joo, nykyään oikeastaan riidellään aika harvoin. Aika moni oli kysynyt Jussin lempiruokaa, niin minä halusin ottaa sen tähän. Tämä riippuu jonkin verran. Krapulassa väsyneenä, kuihtuneena ja suolanhimoisena maistuu monesti pizza tai vinksit. Toki nämä nyt yleisestikin on aika nannaa, mutta muulla maistuu myös kaikki aasialaiset ruuat, joissa on vähän tai vähän reilumminkin tulisuutta. Arkiruuista varmaan parhaita on sosekkeitot, aasialaissetit ja salaatit. Mua naurattaa tuo sosekkeitot, koska minä just eilen tein sosekkeittoa, kun Jussi vastasi näin kysymyksiin, niin se on heti ollut sen mielessä. Jotkut on muuten joskus multa kysynyt sitä, että onko Jussikin kasvissyöjä. Ja jos ei ole, niin miten se suhtautuu tähän mun ruokavalioon. Silloin kun mie aloin, onko sitä 3 vuotta, kun mie aloin kasvissyöjäksi, niin me tavallaan yhdessä käytiin läpi sitä mun niin kuin muutosta Jussin kanssa. Katsottiin yhdessä niitä dokumentteja, että miten lihatuotanto on perseestä ja tälleen, että Jussi tavallaan myötä eli siinä ja tuki mua siinä. Ja halusi itsekin vähentää lihan syömistä, mutta se ei ole halunnut lopettaa sitä kokonaan, niin kuin mie. Me syön kasvisruokaa kotona ja jos Jussi käy vaikka töissä lounaalla tai ravintolassa, niin sit se syö lihaa. Mutta siis mie arvostan ihan hulluna, Jussi ei ole kertaakaan tänä aikana valittanut mulle siitä, että miksi pitää aina syödä kasvisruokaa tai se ei ole ikinä ostanut meille lihaa tyyliin jotakin leikkelettä tai tämmöstä, mitä se voisi ihan hyvin itselle ostaa. Mut se ehkä kertoo siitä, että kyllä sekin niinku kannattaa kasvissyömistä ajatuksena, mut se ei vaan itse ole ainakaan vielä valmis sitoutumaan siihen. Ootko kokeillut Sitan HEAT-treeniä? En ole vielä kokeillut, eli siis sitä kehonpainotreeniä. Pitäis kyllä ehdottomasti kokeilla, mutta oon välillä vähän laiskanpulskat reenaamaan tämmöisiä jumppajuttuja, joissa syke nousee hulluna ja on ihan poikki. Tykkään enemmän käydä salilla, tai sitten kun kunnon hikoilua haluaa, niin silloin pitää olla jollakin tavalla pallo mukana. Joo, Jussi tykkää jalkapallosta ja tenniksestä ja suliksesta ja kaikesta tämmöisestä. Miten Sitan syömishäiriötausta näkyy? Mulla on siis ollut yläasteella syömishäiriö. Ja sit mulla on ehkä siitä jäänyt sillä, että mä oon vähän niinku parantunut, mut se semmonen syömishäiriötausta on näkynyt selvästi vielä lukiossa ja yliopistossakin ja ehkä semmonen kehonkuvan vääristymä. Kyllähän se aina välillä näkyy ihan arjessa ja joskus meidän keskustelun aiheissa. Paljon vähemmän kyllä, mitä silloin joskus, kun me tutustuttiin. Mutta joskus Sitalla voi mietityttää esimerkiksi, että onko tullut liikuttua tarpeeksi tai että nyt on viime aikoina tullut herkuteltua. Joskus taas miettii, että tekisi mieli syödä vaikka jäätelöä, mutta ei voi koskaan tullut syötyä paljon. Näitä samoja asioitahan varmaan tosi moni muukin miettii ilman syömishäiriötä, myös minä, mutta se tapa, jolla sitä miettii ja
mitä siitä aattelee, eroaa syömishäiriöisellä. Syömishäiriötausta ei kuitenkaan enää hirveästi näy, mikä on tosi kiva. Nykyään sitä on paljon rennompi syömisen kanssa ja vaikka välillä tulisi herkuteltua vähän enemmänkin, niin siitä ei tule aina pahaa mieltä ja ahdistusta. Joo, kyllä minä sanoisin, että mulla on nyt siis taas mennyt asiat eteenpäin. Tuommoiset, tuohan menee aika silleen kausittain, että vaikka se parannut syömishäiriöstä, niin se saattaa jäädä sulle silleen, että vaikka joku tietty elämänmuutos tai vaikeudet, ihan mikä vaan, saattaa tuoda niitä. Tulee vähän sellaisia takaumia, että siellä olet vähän niin kuin oireilla. Sulla saattaa olla niin kuin syöminen ja käyttäytyminen ihan niin kuin tervettä, mutta sitten siellä saatat päässä käydä semmoista tosi kovaa taistelua siitä, niin kuin, että sulla vaikka ahdistaa oma vartalo. Ja tavallaan ulkopuolelta, jos katsoo vaan, mitä sä teet, miten sä syöt, miten sä liikut, ne kaikki on tosi hyvin, mutta se ei kuitenkaan kerro siitä, että mitä sun mieli käy läpi. Mutta nyt viime aikoina, mä oon pakko itsekin sanoa, että mulla on ollut tosi hyvä fiilis ja musta tuntuu, että siihen on nyt viimeisimpinä asioina vaikuttanut tanssiminen. Mä oon aloittanut tanssiharrastuksen taas ja siinä se sun suhde sun kroppaan on jotenkin niin erilainen. Sä näet sun vartalo jotenkin kauniina ja semmosena taiteen välineenä, tai jos miettii hiphoppia, niin se on semmonen, siinä on niin paljon sitä asennetta ja jotenkin tanssitunnit on semmosia hetkiä, milloin mä en mieti mun vartaloa ollenkaan, niin se on tosi vapauttavaa. Ja myös se, että mä oon puhunut näistä asioista somessa, niin mä koen jotenkin semmoista mukavaa vastuuta siitä, että jos mä puhun kehopositiivisuudesta, niin mun pitää myös näyttää esimerkkejä ihmisille semmoisella positiivisella energialla ja tälleen. No sit sekin on jotenkin vapauttanut. Mä just esimerkiksi tällä viikolla laitoin Instagramiin semmosen video, missä mulla näkyy mahaa silleen alhaalta päin, tosi rullalla ja makkaralla, semmoinen kuva, mitä mä en olisi ennen ikinä laittanut, tai siis video. Tommoset jutut vaan silleen jotenkin vapauttaa, vaikka ne kuulostaa hassuilta, tanssi ja some, mutta kyllä ne vaan auttaa. Huutaako sitä sulle tai millainen se on riidoissa? Ei välttämättä huuda, mutta aika paljon äänekkäämmin ja kiivaammin tulee sitä tekstiä. Sitä huutoa tulee aikansa ja sitten voi tulla pieni mökötysvaihe. Yleensä tämä vaihe kuitenkin tarkoittaa sitan tapauksessa sitä, että nyt pitäisi tulla halaamaan ja lepyttelemään. Siinäkin tapauksessa siis, vaikka sut muutamalla ekalla kerralla työnnettäis pois ja kommentoitais, että mene pois. Oikeasti Jussillahan toistoa näissä lauseissa. Näin mä ainakin oon oppinut. Tätä mä en siis kyllä läheskään aina tee, kun mäkin oon melko jääräpää, mutta kerrotaan siitä joskus toisessa kysymyksessä. Eli siis, että jos meillä on riita ja sit mä alan mököttää, niin mä oikeasti ootan vaan, että Jussi tulisi niinku sopimaan. Mutta Jussi ei tee sitä läheskään aina, koska sekin mököttää ja se on paljon pitkävihaisempi kuin mie. Niin sit mie saan ootella aika kauan, että hän tulisi mun luo ja yleensä mie luovutan ja meen Jussin luo. Ja mie pakotan sen sopimaan riidan. Mie oikeesti aika hyvä sopimaan riitoja nykyään. Mie en jaksa olla silleen pahoissa väleissä. Miksi et näy enempää sitan videoilla? Tähän on varmasti monta syytä, mutta yksi isoimmista on se, että mä haluan tavata uusia ihmisiä ilman niiden ennakkoluuloja tai ennakkokäsityksiä musta. Kommentoikaapa, oliko tää yllättävä, koska tosi moni on varmaan huomannut, että Jussi ei oo silleen paljon mun videoilla. Ja esim. Tässäkin, niin kun mä luen sen vastauksia, eikä Jussi oo ite vastaamassa. Ja en mä tiedä, ois hauska kuulla, että mitä te ootte ajatellut, että miksi Jussi ei näy, että onko se ollut mun valinta vai Jussin valinta ja mikä siinä olisi mahdollisesti syynä. Suurin syy on se, että Jussi on itse tosi sosiaalinen ja tykkää tavata just ihmisiä, mutta se ei tykkää yhtään siitä, että jollakin ihmisellä on just joku ennakkokäsitys siitä, että se tunnettaisi sitten niin kuin mun poikaystävänä, vaan se haluaa olla oma yksilönsä ja se kyllä siis saattaa sit kertoa esimerkiksi uusille työkavereille jossakin vaiheessa, että hei tosiaan, että mun tyttöystävä tekee tätä somea. Mutta se ei ole semmoinen eka asia, mitä se alkaa mainostaa, koska se haluaa just luoda itsestä eka sen kuvan toiselle ihmisille ennen kuin sitten se kertoo vaikka mun sometileistä ja sit joku menee katsoa sitä kautta, että näin. Mikä on paras sitan tekemä ruoka? Sosekeitto tulee nyt ekana mieleen. Varmaan johtuu siitä, että söin just tosi hyvää sosekeittoa. Oikeesti anteeksi Jussi, mutta nyt on pikkusen niinku putki aivot. Siis mie tein eilen sosekeittoa ja Jussi söi sitä ja sen jälkeen vastasi näihin kysymyksiin. Niin tottakai paras sitan tekemä ruoka on sosekeitto. Raukka, ei mie kestä. En mies tee niin hyviä sosekeittoja. Onko teillä yhteistä harrastusta tai voisitteko aloittaa sellaisen? No ei sellaista säännöllistä. Ollaan me käyty yhdessä jumpassa, salilla, sulista ja tennistä pelaamassa ja kaikkialla.
missä kaikkialla. Ehkä todennäköisin yhteinen harrastus voisi olla tenniksen pelaaminen, mutta sitä ei kestä hävitä mulle ja hymiö. Mie on siis pelannut tennistä nuorena tosi monta vuotta ja sit mulla oli pitkä tauko. Ja kun me tavattiin Jussin kanssa, niin sekin aloitti pelaamaan tenniksi. Tai niinku se kävi mun kanssa tyyliin ekkaa kertaa pelaamassa tennistä. Jussi on muutenkin lahjakas pallopeleissä. Sitten mulla on vaan jotenkin liian kovat paineet. No ei se, että mien kestäisi hävitä Jussille, vaan mulla ärsyttää itteni, kun me käydään pelaamassa. Niin mulla ärsyttää se, että mun taidot on niin ruostunut. Ja sit tulee niin semmoinen turhautuminen, kun me ei tiedä miten lyyä. Mä oon pelannut monta vuotta ja kilpailuja kaikkea. Mut sit kun on ollut vaan niin pitkä tauko eikä säännöllistä pelaamista, niin sitten ei vaan niinku aina lähe. Niin mä turhaudun siis enemmän itteeni kuin siihen, että Jussi voittaa. Ostatko Sitalle koskaan kukkia? Joskus, varmastikin liian harvoin. Anteeksi Jussi, ei voi sanoa ees, että joskus. Todella harvoin. Näin. En mä tiedä. Siis kukatkin on ihan kiva piristys, mutta en mä siis oota mitään ruusukimppua silleen. Et se on jotenkin semmonen osoitus rakkaudesta. Mä tykkään näistä viesteistä. Sanat on ihania. Miehän pyydän monesti Jussia silleen, että voitko sanoa 5 asiaa, mistä pidät minussa ja sano 3 asiaa, mistä tykkäät mun ulkonäössä. Ja mulle sanat on semmoista niinku tosi tärkeitä. Ja musta on myös tärkeää, että kun mä kerran kaipaan niitä, niin mun pitää myös sanoa ääneen ja vaikka itse pyytää. Tavallaan ei voi vaatia, että toinen tajuaa antaa sulle jotakin, mitä sä haluat. Ja varsinkaan niinku suuttua ja olla marttyyri, vaan pitää oikeasti vaan niinku auttaa sitä toista. Auttaa toista tyydyttämään sun tarpeet. Siis oikeasti niinku, jos sä haluat kehuja, niin pyydä kehuja. Ja jos joku pyytää kehuja, niin anna niitä. Tuleeko teille usein kiistaa siitä, mitä sarjaa tai leffaa katsotaan? Ei. Enemmän tulee kiistaa siitä, että aloitetaanko uutta sarjaa, koska sitä ei tykkää aloittaa uusia sarjoja tai leffoja. Ehkä joskus vähän kiistellään siitä, että katsotaanko huumoria vai vähän jotain vakavampaa. Mä siis haluaisin katsoa välillä vähän synkempiä sarjoja, mitkä ei kaikki välttämättä sovi Sitalle. Siis mie tykkään vähän ahdistavasta ja synkästäkin, mutta mie vaan tiedän, että se ei oo mulle niinku hyväksi. Ja varsinkin tosi raaka väkivalta ja tämmöset, niin iltaisin, jos me on väsynyt ja vaikka menkat tulossa tai vähänkään on semmonen herkkä mielentila, niin mä vaan tiedän, että se ei tee mulle niin hyvää. Välillä mun mielestä on parempi katsoa kevyttä hömppää. Miten suhtaudut Sitan ahdistukseen? Mulla ei koskaan ole ollut isompaa ahdistusongelmaa tai en ole koskaan saanut ahdistuskohtausta. Eikä mulla ole oikeastaan ollut aikaisemmin lähipiirissäkään sellaista henkilöä, kenellä olisi ollut. Tai ainakaan mä en ole itse tiennyt. Tästä syystä se aluksi oli vähän outoa ja jopa ahdistavaa itsellekin, koska ei tiennyt, että mitä se tarkoittaa ja mitä mun pitää silloin tehdä. Aluksi sitä saattoi tyyliin toimia ihan täysin päinvastoin, mitä pitäisi, eli hermostua. Nykyään siihen osaa suhtautua paremmin ja ei niitä ahdistusjuttuja tuukkaan läheskään niin usein. On siis paljonkin oppinut siitä, esim. Että mistä se johtuu tai että välttämättä se ei edes johdu juuri mistään ihmeellisestä. Tai sitten, että ei tiedä itsekään, mistä se tulee. Sille ei tarvii välttämättä keksiä mitään konkreettista ratkaisua, vaan riittää, että on läsnä ja tukee siinä hetkessä. Mä tästä puhuinkin edellisellä K18 Q&A-videolla, mutta tosiaan nykyään siis mun mielestä parasta on vaan, jos Jussi niinku hallaa mua tosi kovasti, vaikka mä välillä estelenkin, niin paras on vaan, että on siinä lähellä ja rauhoittelee. Ja tarpeen tulla myös vähän niinku puhuu asiat auki, selittää, niin kuin auttaa näkemään sen tilanteen oikeasti ulkopuolisen silmin, koska silloin kun ahistaa, niin sun näkökenttä on näin kapea ja sä näet sen tosi vääristyneesti sen asian, etkä silleen isossa kuvassa tai muiden näkökulmasta ja tälleen. Siinä oli kuulkaa kaikki kysymykset. Mie en nyt tällä kertaa ottanut ihan hirveästi semmosia niin kuin rakkausaiheisia, koska viimeksi oli enemmän just ehkä puhetta meidän suhteesta ja ensitapaamisesta ja kaikesta tämmöisestä. Tosiaan, jos et ole nähnyt vielä sitä viime vuoden videota, niin voit katsoa tuosta linkistä. Mut pakko sanoa tähän loppuun vielä, että mitähän tämän voisi sanoa ilman, että on superkliseinen. Mie on tosi rakastunut, vaikka mekin ollaan oltu kohta 6 vuotta yhdessä, niin jotenkin tuntuu, että tästä tulee vaan niinku parempaa ja parempaa. Ja mistä mie tykkään tosi paljon meidän suhteessa on se, että se on tosi monipuolinen. Että me ollaan tyylin parhaita ystäviä, meillä on tosi hauskaa yhdessä, yhteiset läpät, me nauretaan yhdessä joka päivä pelleillä, ollaan semmosia oikeasti kunnon penikoita vaan, siis välillä kun katsoo sitä menoa.
Mut sit me ollaan myös niinku jotenkin semmonen tiimi. Me tuetaan toisiaan, me ollaan aina toistemme puolella. Kuunnellaan, mitä toinen haluaa sanoa. Sit meillä on myös ihana kipinä vieläkin. Tai et me ei olla kuitenkaan mitään kämppiksiäkään, vaan oikeesti niinku tuntee vetoa toiseen ja piettää toista viehättävänä. Eikä siihen tarvita ees mitään. Tai esim. Mietin, että mun ei tarvi olla täydessä tällingissä ja korkkareissa, että toinen piettää mua viehättävänä. Vaan et se on semmoista jotenkin... On niin syvä yhteys, että se toinen ihmisenä vaan viehättää niin paljon. Niin se on ihanaa. Ja ehkä vielä, jos siellä on semmoisia ihmisiä, joilla ei oo sama tilanne, että vois sanoa 100-prosenttisesti, että olisi tyytyväinen omaan suhteeseen. Niin mun mielestä tosi paljon kyllä vaikuttaa se kliseinen, että kuinka sinut sijoit itses kanssa ja kuinka rehellinen sijoit itselle. Kaikki se, mitä jotenkin yrittää piilotella iteltään, niin se kostautuu mun mielestä parisuhteessa. Mitä enemmän pystyy niinku vaan nöyrtymään ja kohtaamaan ne omat puutteet ja oma pikkumaisuus, ylpeys, kaikki tämmöset, mustasukkaisuus. Mitä paremmin se pystyt itse kohtaamaan ja hyväksymään ne, ei kaikkea tarve niinku poistaa. Kaikissa meissä on huonoja puolia, mutta ihan vaan jotenkin myöntää ne itselleen, niin se auttaa myös parisuhteessa sitten tosi paljon. Ja sitten esimerkiksi se, että ei kanna kaunaa asioista, vaan jos joku riita selvitetään, niin se selvitetään silleen, että se on niinku käsitelty. Koska mitä enemmän sä alat kantamaan niitä kaikkia asioita sun mukana, muutaman vuoden päästä sulla on jo ihan valtava semmonen ase, jota sä haluat käyttää sit, kun tulee joku riita ja sä kaivat ne kaikki vanhat jutut esiin. Ja pitää olla silleen... jotenkin puhtain sydämin, koska semmoinen pieni katkeruus mun mielestä muuttuu arjen valittamiseksi ja semmoiseksi jotenkin semmoinen jatkuva valittaminen ja piikittely ja semmoinenkin, niin kuulostaa pieneltä, mutta sekin voi sitten mun mielestä nakertaa sitä suhetta. En mä tiedä, onko mie edes mikään antamaan mitään niinku parisuhdeneuvoja, mutta tietyllä tavalla, kun mie oon niin onnellinen ja oon ollut kuitenkin niinku parisuhteessa elämästäni yli 10 vuotta, ja kokenut tosi paljon erilaisia, itse kehittynyt ihan valtavasti rakkaudessa ja parisuhteessa olemisessa. Siinä mielessä musta tuntuu, että mie voin sanoa, koska mie on ollut siis myös ihan paskatyttöystävä. Musta tuntuu, että mie on ollut vaan niin nuori ja niin kuin en ole ollut sinut itteni kanssa. En ole ymmärtänyt hirveästi maailmanmenosta mitään, niin silloin sieltä mun mielestä voi välttämättä myöskään olla paras versio itsestäsi siinä parisuhteessa. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit katsoa tätä videota. Laita ehdottomasti peukut pystyyn, jos susta oli kiva kuunnella näitä Jussin vastauksia ja haluaisit ehkä myöhemminkin tällaisia. Musta olisi myös mielenkiintoinen, että mun kaverit vastailisivat taas teidän kysymyksiin tai mun vanhemmat. Mutta kommentoikaa, kiinnostaako. Ja kommentoikaa ihmeessä myös näitä videolla olleita aiheita. Tuliko niin kuin, jotakin ajatuksia? Ootteko samaa mieltä? Onko teidän parisuhteessa ollut samanlaisia juttuja? Ja saatte vaikka itse vastailla noihin samoihin kysymyksiin, mihin Jussi vastaili. Antakaa mennä. Mie luen kaiken. Ja yritän vastailla teille. Ja oikein ihanaa ystävänpäivän jatkoa. Moi moi! No mut miten se mahtuu vaikka tonne? No ei se mahtuu, että just niinku tuohon mennä.